No niin, me luemme nyt yhdessä vielä Jumalan sanaa jatkoksi sille hyvälle, mitä kuulimme. Mutta ensiksi tietysti terveiset syystä, että se kuuluu Raamatun ohjelmaan. Paavali kun kirjoitti roomalaisille kirjeen ja kun hän tuli viimeiseen 16 lukuun, niin se koko 16 luku on vain terveisiä eri henkilöiltä tänne seurakuntaan. Sen jälkeen kun olimme täällä viime viikolla, on tapahtunut ihmeellisiä asioita. Olimme viime sunnuntai-aikana Alpon kanssa siellä ja Takalan Matin kanssa Kouvolassa. Siellä alkoi kokous lauantai-iltana kello 18. Siellä urheiluhallilla ja tulimme yöllä sieltä pois sitten puolen yön maissa. Ja sunnuntaina alkoi jo kello 13. Ja taas oli aurinko laskenut metsien taakse ennen kuin sieltä sitten selvisimme pois. Uudessa Suomessa näkyi olleen, että siellä oli yleisöä noin 8000, mutta minä pudottaisin siitä nyt ehkä pari sataa, 300 pois. Mutta lähellä 8000 se nyt varmasti oli. Jumala toimi siellä väkevällä tavalla. Minä olen ollut mukana tässä herätyksessä Suomessa yli 30 vuotta, mutta ikinä elämässäni minä en ole nähnyt, että kahdessa kokouksessa yli 500 kääntymätöntä ihmistä jättää elämänsä Jumalalle. Sitä minä en ole koskaan tässä maassa aikaisemmin nähnyt. Ja minä epäilen, että ei ole tainnut kukaan muukaan nähdä niin kauan kuin tämä valtakunta on ollut olemassa. Kahdessa kokouksessa yli 500 ihmistä, jotka eivät olleet uskossa, tuli ensiksi esiin ja jyrkästi kielsi monta kertaa, että kukaan muu ei saa tulla esille nyt kuin vain ne, joilla ei ole pelastusvarmuutta. Ja käytävät täyttyi, kun ihmiset lähtivät tulemaan ja etsimään elävää Jumalaa. Se oli valtavan näky. Siellä salissa toiset itki, toiset kiitti Jumalaa, toiset palvovat Jumalaa. Sellainen suloinen, niin kuin hiljainen lounatuuli olisi keväisenä iltana puhallellut sen salin ylitse, kun Jumalan henki vaikutti, kun nämä ihmiset tulivat Jumalan kasvojen eteen. Ja myöskin kokivat jotakin, että se ei vaan jäänyt tulemiseksi, vaan monet alkoi itse ylistää jo siinä seisoessaan, jo siinä alkoivat kiittämään Jeesusta pelastuksesta. Sitä minä en tiedä, kuinka monia sairaita parani, sehän tulee ilmi tavallisesti vasta jäljestä päin, mutta ainakin kaksi minä näin, jotka lähtivät kävelemään ja jättivät, siis taikka eihän ne jättänyt, vaan sitten se otti vaan tuosta keskeltä kiinni keppiä ja lähti kävelemään siellä pitkin salin käytävää ihan sinne perälle asti. Siinä oli eräskin vanha täti, hän oli siinä Takalan Matin luona ja Jumalan voima lankesi hänen päälle, hän oli kaksi sauvaa ja hän sitten kaatui sinne, että sauva kolisi vaan siellä lattialla. Ja sitten hän nousi ylös ja hän tuli, käveli siinä edestakaa silmään niitä sauvoja ja sitten tuli siihen minunkin tyköni. Ja hän sanoi, että mitäs mä näillä sauvoilla nyt sitten oikein teen tämän jälkeen, kuinka mä näitä nyt sitten pidän. Ja sanoi, että ei muuta, vuota tuosta keskeltä kiinni vaan nyt näitä sauvoja. Ja täti otti sauvat keskeltä kiinni ja lähti kävelemään ja kiitti Herraa ja kansa ylisti elävää Jumalaa. En minä tiedä, mistä hän tuli ja minne hän meni, enkä tiedä, kuka hän oli ja hän, mitäs se mulle kuulukaan. Siellä oli tärkein asia, että tuo ihminen koki Jumalan voiman ja lähti kävelemään. Ja sitten me saimme nähdä, miten valtava joukko ihmisiä täytty pyhällä hengellä. Alkoi puhua uusilla kielillä. Monet ovat sitä mieltä, että ja puhuvat sellaisesta, että se on helluntailaisten hommaa tämä uskoon tuleminen ja pyhällä hengellä täyttyminen. Mutta Raamattu osoittaa, että pelastus kuuluu jokaiselle ihmiselle. Raamattu osoittaa, että pyhän hengen kaste kuuluu jokaiselle ihmiselle. Ja Raamattu osoittaa, että parantuminen lahjaksi kuuluu jokaiselle ihmiselle. Siellä oli eräskin, en tiedä kuinka paljon siellä oli, yleisöhän kirkon piiristä oli suuri osa siellä, mutta siellä oli kirkon työntekijöitäkin eräs, kirkkoherrakin oli siellä rouvansa kanssa, hänen rouvansa on maisteri ja uskonnon opettaja. Jumalan voima kun lankesi, niin siellä kirkkoherrakin ylisti Herraa maassa Jumalan voimasta. Ja siellä tämä rouva
Jumala voimasta kaatui maahan ja puhui uusilla kielillä ja ylisti Jumalaa siellä uusin kielin. Vaikka onkin uskonnon opettaja ja kirkkoherran rouva. Mutta kyllähän uskonnon opettajakin saa täyttyä pyhällä hengellä, eikö? Sitten kun he olivat siellä käytävällä ja mä huomasin, että pois lähdössä, mä menin tervehtimään sitten heitä siinä vielä kesken rukousjonon, kävin sanomassa rauhaa näille ystäville. Niin vaikka tämä rouva on vielä koskenutkaan, vasta isännälle sanoi rauhaa, niin Jumalan voima lankisi rouva putosi lattialle jo siihen käytävälle. Ja siellä taas alkoi ylistämään uusin kielin. Ja hänen miehensä nosti häntä pystyyn sieltä, että kyllä nyt pitäisi jos jalollakin pysyä tästä. Ja Jumala on ihmeellinen. Hän on ihmeellinen. Tämä herätys, jonka Jumala on nyt laskenut Suomeen, joka leviää kulovalkian tavoin eri kaupunkeihin tässä maassa, yli rajan Norjaan, Ruotsiin ja muualle, jo mennyt sinne Afrikkaan asti, niin se menee yli kaikkien rajojen. Kaikkien rajojen. Kaikkialta, mistä löytyy ihmisiä, jotka janoavat elävää Jumalaa, tulevat Herran luokse, antavat sydämensä Jeesukselle, kokevat syntien anteeksi antamuksen, kokevat pyhän hengen täyteyden ja jopa ruumiin terveydenkin. Minä en muuten voi käsittää sitä, että miksi se häiritsee toisia ihmisiä, jos me rukoillaan sairaiden ihmisten puolesta. Mitä varten se loukkaa toisia? Sitä minä en voi ymmärtää. Miksi se loukkaa, jos kärsivän ihmisen puolesta joku näkee vaivaa ja rukoilee? Se näyttää häiritsevän muutamia korkeasti oppineita teologeja ja muutamia korkeasti oppineita lääkäreitä. Miksi se heitä häiritsee? Eikö se olisi minun mielestä heillekin hyödyksi, jos joku rukoilee sairaan ihmisen puolesta? Mitä sinä ajattelet? Eihän siinä pitäisi olla syntiä, jos löytyy henkilöitä, jotka uhraavat koko elämänsä, käyttävät vuorokaudesta vain noin 6-7 tuntia nukkumiseen ja kaiken muun ajan näille sairaille kärsiville ihmisille auttaakseen heitä. Eikä pyydä penniäkään palkkaa, ei mitään hyvitystä, ei mitään korvausta. Minkä tähden tämä loukkaa toisia? Voitko sä käsittää sen? Tule kokouksen jälkeen ja sano minulle, mitä väärää siinä on, että minä yritän syntistä ihmistä johdattaa Jeesuksen luokse. Että minä kyynelin sydämen tuskassa ja hädässä. Vaikeroin Jumalani kasvojen edessä, että Herra rakas, sinä näet, miten paljon sairaita, kärsiviä, onnettomia, avuttomia ihmisiä. Jumala, anna voimasi laskeutua niin, että nämä sairaat ihmiset parantuvat, saisivat kokia elämän ja onnellisen elämän, tehdä työtä, hoitaa kotinsa, palvella lapsiansa. Herra, paranna näitä ihmisiä. Sano minulle, mitä väärää tässä on. Jos tämä on väärää, niin minä elän loppuelämäni tässä väärässä. Ja jos minä tämän väärän kanssa menen helvettiin, niin minä menen helvettiin tämän väärän kanssa sitten. Jos se on väärin, että minä rukoilen syntisen puolesta ja rukoilen sairaan ihmisen puolesta. Ja kärsin yhdessä sairaan ihmisen kanssa. Jos se on väärin, niin minä tähän väärään, minä olen valmis kuolemaan tänä iltana. Minä uskon, että sinä rakastat niin paljon lähimmäisiäsi, että sinäkin toivot, että sinun kanssa matkaajasi pelastuisivat, saisivat syntinsä anteeksi. Ja kanssa matkaajasi, jotka kärsivät ruumiillista sairautta ja tuskaa ja kipua ja kärsimystä, että he saisivat terveyden lahjana elävältä Jumalalta. Ja se on yksin Jumalan lahja. Se ei ole minun lahjani, koska minulla ei ole lahjoittaa ihmisille terveyttä. Minulla ei ole lahjoittaa ihmisille elämää. Minä en voi ihmisiä parantaa enkä uudesti synnyttää elävään uskoon. Sen tekee yksin Jeesus Kristus lähettämänsä pyhän hengen voiman kautta.
Ja silloin siinä tarvitaan myöskin sinun mukanaoloasi, että sinä avaat sydämesi Jeesukselle Kristukselle ja sanot, Herra, tässä minä olen. Tässä minä olen. Jeesus, tee minun kanssani mitä ikinä sinä tahdot. Ja hän ilmestyy sinuun. Ilmestyy sinuun. Ja jos sinä olet jo pelastettu, ja kun sinä luovutat elämäsi Jumalan palvelukseen, ilman ehtoja, kyselemättä mitään lihalta ja vereltä, niin hän ottaa sinut käyttöönsä, ja sinä saat olla avuksi toisille ihmisille. Jumalan kiitos tämän lyhyen jäljellä olevan elämän aikana, mitä meillä itse kullakin on. Kun me luemme Raamattua, niin Jeesushan oli loukkaukseksi sen ajan ihmisille. Ja suurin loukkaus oli kahdessa asiassa. Että hän antoi syntisille syntejä anteeksi. Ja että hän paransi heidän sairaansa. Se oli se loukkauskin. Ja sitten kolmantena se, että he katsoivat hänen halpaan muotoonsa. He sanoivat, tämä hän on se rakentaja. Marian poika, jonka veljet ja sisaret ovat täällä meidän parissamme. Mistä hänellä tämä on? Ja kerrankin fariseukset lähettivät oikein neuvoston hänen luokseen kysymään, millä vallalla sinä näitä teet? Ja kuka sinulle on antanut sellaisen vallan? Näis, kun se ei ollut tullut se valta ja valtuudet fariseuksilta, eikä kirjanoppineilta. Eikä siinä heidän kätensä ja sormensa olleet pelissä. Niin he eivät voineet käsittää, että miten sitten tällä miehellä, jota luultiin rakentajan pojaksi ja rakentajaksi, miten hänellä on tämä valta. Että hän voi sanoa syntiselle, sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Ja että hän voi sanoa sairaalle, nouse, ota vuoteesi ja käy. Hän voi sanoa sokealle, aukene, ja silmä tavautui. Hän voi sanoa kuurolle, panna sormi kuuron korvaa ja sanoa, Efata aukene, ja kuuron korva aukeni ja alkoi kuulla. Millä vallalla sinä näitä teet? Tämä oli loukkaus. Jos Jeesus olisi ollut niin kuin muutkin sen aikaiset kirjanoppineet ja fariseukset ja saddekeukset siellä, kävellyt siellä pitkissä viitoissa ja kauhtanoissa ja näön vuoksi pitänyt pitkiä rukouksia siellä torien kulmissa ja nyökytellyt siellä vain temppelialueella kyyhkysten myyjille ja rahan vaihtajille ja kysyllä, että no miten se rahan kauppa taas nyt on oikein käynyt tänään. Ja siellä vain keskustellut näin ja käynyt siellä toisella puolella, missä lampaita myytiin taas keskustellut lammaskauppiaiden kanssa. No mitenpäs uhrilampaat kaupaksi käy täällä ja myyksä sen villoneen päivineen vai otaksä siitä villat ensin pois? Eikö olisi viisampaa vähän lyhentää villoja ja sitten myydä se vasta, niin sähän saisit siitä sitten taas toisen hinnan niistä villoista. Niin kyllä Jeesus olisi kelvannut. Ottanut osaa vielä vähän politiikkaankin siellä ja täällä vähän huhkinut. Niin olisi ollut oikein hyvä mies. Mutta kun hän sanoutui irti kaikesta tästä, ja hän eli vain yhtä asiaa varten, auttaakseen syntisen ihmisen sisälle Jumalan valtakuntaan. Vapauttaakseen syntisen ihmisen synneistään, siteistään ja kaaleistaan. Riivatut ihmiset vapautti heidän riivaajistaan. Ja sairaat heidän sairauksistaan. Ja puhui niin kuin se, jolla valta on, eikä niin kuin heidän kirjanoppineensa. Niin se loukkasi näitä ihmisiä. Ja kerrankin he tulivat, kun hän oli parantanut erään miehen, jossa oli ollut riivaa ja mykkä henki. Ja Jeesus vapautti tuon, niin hänen luoksensa tultiin ja sanomaan, että näytäpäs meille merkki taivaasta. Toiset tulivat ja sanoivat hänelle, että ei kenenkään muun kuin Beelzebulin riivaajan päämiehen voimalla sinä ajat ulos riivoajia. Tekivät Jeesuksesta saatanan palvojan. Sen perusteella, että hän johti ihmisiä pelastukseen ja sairaita terveyteen. Sanoi, Beelzebulin riivaajan päämiehen voimalla sinä näitä tekoja teet. Jeesus sanoi, että kuinka tämä on mahdollista tämä asia. Ajatelkaapa sitten vähän tarkemmin tätä asiaa. Jos on talo, kartano, ja sen kartanon isäntä
riitaantuu väkensä kanssa, niin kuinka se talo voi pysyä pystyssä? Eikö se hajoa? Tai jos joku valtakunta riitaantuu itsensä kanssa ja tulee sisällissota, niin miten se valtakunta pysyy pystyssä, jos siellä tulee sisällissota ja siellä ruvetaan taistelemaan toinen toisiansa vastaan? Eikö se valtakunta hajoa vai mitä? Kuinka tämä on mahdollista? Jos nyt Beelzebul ajaa ulos itsensä, jos nyt saatana ajaa itsensä ulos, niin miten se, eikö se valtakunta hajoa? Koska te sanotte, että minä Beelzebulin päämiehen voimalla olisi riivaan. Hän sanoi, että jos minä Jumalan voimalla ajan ulos demoneja, niin onhan näytetty toteen, että Jumalan valtakunta on tullut teidän tykönne. Minä Jumalan voimalla. Hän ei sanonut, että minä itse ajan ja omalla voimallani, vaan hän sanoi, että jos minä Jumalan voimalla ajan ulos demoneja, onhan näytetty toteen, että Jumalan valtakunta on tullut teidän tykönne. Jeesus ajoi Jumalan voimalla ulos demoneja ihmisistä. Jumalan voimalla hän paransi sairaita. Jumalan voimalla hän johdat ihmiset Jumalan tuntemiseen ja vapauteen. Koska Jumala oli hänen kanssansa, sanoi Jumalan sana. Ne teot, jotka minä teen, ne eivät ole minun, ne ovat isän, hän sanoo. Sanat, jotka minä teille sanon, ne eivät ole minun, vaan ne on isän. Isä antaa minulle sanat. Hän antoi kaiken kunnian isälle, joka oli hänet lähettänyt. Kaiken ylistyksen isälle, joka oli antanut hänelle tehtäväksi palvella ihmisiä täällä maan päällä. Ja hän sanoikin kerran, isä, minä ylistän sinua taivaan ja maan, Herra, että olet ilmoittanut tämän lapsen mielisille. Salannut sen viisailta ja ymmärtäväisiltä. Siis semmoisilta, jotka luulivat olevansa viisaita ja ymmärtäväisiä. Ihmeellinen Jeesus. Ja merkillinen asia. Vaikka maailma raivosi ja myllerisi hänen ympärillään päivästä päivään ja viikosta viikkoon, Jeesus vain jatkoi toimintaansa. Hän vain pelasti, vapautti ja paransi. Aamusta iltaan hän vain vapautti ja paransi ihmisiä. Ei hän vetäytynyt pois sen tähden, että maailma vihasi häntä syystä, että hän rakasti ihmisiä. Hän rakasti vainoijansakin. Ajattele, minkälaisessa mielessä ihmiset olivat Jeesuksen päivinä silloin, kun Jeesus herätti Lasaruksen kuolleista. Betaniassa hän asui pieni perhe. Siinä oli kaksi sisarusta, Martta ja Maria, ja heidän veljensä Lasarus. Heidän vanhempansa olivat jo aikaisemmin kuolleet. Teräänä päivänä Lasarus, joka huolsi näitä sisariansa, sairastui ja kuoli. Ja sitten pidettiin hautajaiset ja syvä suru ja murhe oli tuossa pienessä Betanian kodissa. Jeesus kun tuli sitten sinne, hänet pyydettiin, sisaret lähettivät sanaa Jeesukselle, että hän tulisi heidän kotiinsa. Ja sanoma oli vielä tällainen, joka lähetettiin Jeesukselle, Lasarus vielä silloin eli, kun tämä sanoma meni Jeesuksen korviin. Se, joka on sinulle rakas, sairastaa. Tule meille. Se, joka on sinulle rakas, sairastaa. Tule meille. Mutta merkillinen asia. Jeesus viipyi vielä 2 päivää siellä, missä hän silloin oli, kun hänelle tuotiin tämä sana. Ja sitten Lasarus kuoli. Jeesukselle tultiin sanomaan, tai Jeesus itse sanoi sitten opetuslapsillensa. Ensiksi hän sanoi, että Lasarus nukkuu. Opetuslapset luulivat, että Jeesus puhuu unessa nukkumisesta. Ja sanovat hänelle, että no sitten hän paranee, jos hän kerran nyt jo nukkuu. Jeesus sanoi sitten opetuslapsille, että ei, Lasarus on jo kuollut. Mutta sitten Jeesus jatkaa. Minä iloitsen teidän tähtenne, etten ollut siellä. Eikö tuntunut omituiselta,
Jeesukselle oli lähetetty sanaa, että se, joka on sinulle rakas, sairastaa. Tule. Jeesus viivyttelee 2 päivää siellä. Ja sitten kun hän saa tietää, että Lasarus on kuollut, hän sanoi opetuslapsilleensa, minä iloitsen teidän tähtenne, että en ollut siellä. Varmaan opetuslapset järkyt. Miten Jeesus tämä nyt käy yksin? Sinä nyt iloitset siitä, että et ole ollut paikalla silloin, kun Lasarus on sairaana ollut ja kuollut. Miten tämä sopii? Mehän olemme tottunut näkemään, että ensimmäisellä pyynnöllä sinä lähdet, tuli kuka tahansa. Jairus, kun se lapsi oli sairas ja pyysi, että tulee ja paranna, sinä heti läksit parantamaan tuota 12-vuotiaista tyttöä. Miten tämä on ymmärrettävissä? Lasarus oli sinun ystäväsi. Me olemme olleet siinä kodissa lukemattomia kertoja. Hän sairastui ja on kuollut ja sinä sanoit, että minä iloitsen, etten ollut siellä. On asioita, joita joskus on vaikea ymmärtää sillä hetkellä. Usko vain. Jeesus jatkoi ja sanoi, että ei tämä ole kuolemaksi, vaan Jumalan nimen kirkastamiseksi. Sitten Jeesus tuli lähelle Betaniaa, jonkun 100 metrin päähän jäi sinne siitä kodista. Ja silloin Martta juoksi Jeesusta vastaan sinne ja sanoi hänelle, että mestari, jos sinä olisit ollut täällä, ei minun veljeni olisi kuollut. Mutta nytkin minä tiedän, että Jumala antaa sinulle kaikki, mitä sinä häneltä anot. Jeesus sanoi, sinun veljesi on nouseva ylös. Martta sanoi, niin minä tiedän, mestari, että hän nousee ylös viimeisenä päivänä. Martta ei voinut ajatella sitä, että Jeesus on ylösnousemus ja elämä. Vaan Martta katsoo heti kauas tulevaisuun. Juu, minä tiedän, että kyllähän viimeisenä päivänä nousee ylös. Jeesus sanoi, minä olen ylösnousemus ja elämä. Joka uskoo minuun, hän elää, vaikka olisi kuollut. Martta, uskotko sinä sen? Uskon, että sinä olet Kristus, Messias. Martta juoksi kotiinsa nopeasti ja meni sinne Marian luokse. Maria itkee yksikseen siellä kotona, tai oli siellä muutamia naapurin naisia. Tulee sinne ja sanoo, että kuule Maria, mestari on täällä ja kutsuu sinua. Onko mestari tullut nyt? Niin, mutta miksi hän tuli näin myöhään? Mutta hän kuitenkin on tuolla jonkun matkan päässä ja hän sanoo, että tulisitko käymään hänen luonansa siellä. Maria läksi. Maria ja Martta, ne on hyvin eri luonteisia ihmisiä. Martasta me näemme, että hän touhusi aina. Hän oli aina touhassa, kun oltiin aterialla aikaisemmin, niin Martta touhusi. Ja Maria oli taas sellainen, joka haaveili ja tuntee. Itki ja istui vaan lattialla, tuli ruokaa tai ei. Se on yksi lysti, kun vaan saa tässä lähellä Jeesusta olla ja ajatella taivasta vai. Mutta Martta touhasi vaan. Martta ja oli liikkeellä, niin oli nytkin. Kun veli oli kuollut, niin Martta oli asialla ja Maria istui kotona vaan ja köllötti siellä. Maria oli semmoinen Ruben siellä. No niin. Ja Maria lähtee sieltä ja pyyhkii kyyneleitä. Ja kun hän tulee sitten Jeesuksen luokse ja sumu seasta erottaa siellä Jeesuksen, niin hän sanoi aivan samat sanat kuin hänen sisarensa Martta oli sanonut vähän aikaisemmin. Mestari, jos sinä olisit ollut täällä, niin minun veljeni ei olisi kuollut. Martta, sinun veljesi on nouseva ylös. Missä hän on? Jeesus, me olemme hänet haudanneet jo. Hän on ollut haudassa jo 4 päivää. No minä tulen ja herätän hänet. Oi mestari, hän haisee jo. Ei se haittaa yhtään mitään. Missä päin se hauta on? Se on tuo luola tuolla. Ja he tulevat sinne. Jeesus seisoo siinä haudan suulla. Yleisöä on tullut muutakin väkeä jo siihen. Martta ja Maria on siinä aivan lähellä. Maria itkee siinä hillittömästi. Martta on rohkeampi siinä. Ehkä hänkin siinä itkee. Ja kun Jeesus näkee näiden sisarten surun, niin Raamattu kertoo, Jeesus joutui liikutuksen valtaan ja Raamattu sanoo, Jeesus itki yhdessä näiden kärsivien sisarten kanssa.
Jeesus eli ihmisten kärsimyksen, ihmisten tuska. Hän itki itkevien kanssa ja hän iloitsi iloitsevien kanssa. Jeesus myötä eli ihmisten kanssa. Ei Jeesus ole tunteeton, eihän ole sitä ollut koskaan eikä koskaan tule olemaan. Jeesus itkee siinä yhdessä näiden sisarten kanssa. Mutta sitten Jeesus pyyhkii kyyneleet kasvoiltaan, kohottaa kätensä kohti taivasta ja kasvoja, sanoo, että Isä, minä kiitän sinua siitä, että sinä minua kuulet. Isä, minä tiedän, että sinä aina minua kuulet, mutta näiden tähden, jotka tässä ovat, Isä, minä kiitän sinua tässä ja nyt. Sisaret katsoo ihmeissään. Sitten Jeesus kääntyy hautaan päin. Sanoo siinä oleville miehille, vierittäkää se kivi pois. Siellä idässä on haudan sulla kivi. Se on kuin myllyn kivi, että se kieritetään. Se on semmoisessa kolossa, se kieritetään sitä pois. Hän sanoo, vierittäkääpäs tuo kivi pois. Joku sanoo, ei hyvänä aika, sieltä tulee löyhkä. 4 päivää mä oon nyt mies siellä, ei. Ei näin voi tehdä. Olkaa hyvä ja vierittäkää kivi pois. Ja he alkavat työntää kiviä pois siitä. Ja kun kivi on pois ja luolan suu on auki ja pimiä luola siellä, Jeesus katsoo sinne hautaan, korottaa äänensä ja huutaa, Lasarus, tule ulos! Koittakaapa tuntia, miltä tuntui seistä siinä haudan ympärillä. Jeesus huusi pimeään hautaan, Lasarus, tule ulos! Lasaruksen henki, joka oli mennyt jo paratiisiin, tuon elaan, mutta sinne vanhurskasten puolelle, hänen henkensä lähtee, tulee takaisin, tulee tuonne luolaan ja menee tuohon savimajaan, josta oli 4 päivää sitten lähtenyt, ja elämä palajaa. Ja Lasarus nousee ylös sieltä paareilla, missä hän makaa semmoisella kivellä. Mutta hänen jalkansa ja kätensä oli kääritty siteisiin, että hän oli siis tällaisessa asennossa. Että hän ei voinut kävellä niin kuin ihminen, vaan hän oli köytetty, näin ruumiin köytetään. Koittakaa arvata, miltä tuntuu, kuulkaa, kun kalliosta luolasta, kuulkaa, tulee mies. Hän ei voinut tulla muuten, se oli mahdottomuus, koska hänet oli köytetty kiinni. Jalat ja kädet siteis. Ja 36 kiloa oli vielä pantu yrttejä ja muita siihen mukaan, kun hänet oli köytetty. Mutta se ei ollut kovettunut vielä. Ja kun tämä Lasarus seisoo sitten siinä Jeesuksen edessä, jalat ja kädet siteisiin käärittynä, sen on Raamattu. Jeesus kutsuu siitä joitakin opetuslapsia ja sanoo, että avakkaapa sinua siteet. Lasarus seisoo siinä ja katsoo, pää vaan käy. Ja siteet sitten irtaantuu käy. Kun tuntuu mukavaa. Ne melkein on puutunut tuolla. Miten jalat irtaantuu, kun on mukavaa. Voita tuntua 4 vuorokautta, kuinka kangistunut ihminen on 4:ssä vuorokaudessa. Ja nuo yrtikki, joka paikka tuoksi. Voi kiitos Jumalalle, halleluja. Voi miltä se mahtoi Lasaruksesta tuntua. Ja kun hän näkee Martaan siinä, voi sinä toimelias sisareni. Ja Maria, voi sinäkin nynny siinä, Jeesus sinua siunakoon. Ja hän siunaa heitä molempia siinä ja sitten katsoo Jeesusta, oi Jeesus, kiitos Herra Jeesus, minä tiesin, että sinä tulet. Minä tiesin, sinä et voi myöhästyä. Jeesus, sinulle lähetettiin sana silloin, kun minä makasin sairaana. Minä odotin sinua, Jeesus. Ja sitten viimeisinä hengen vetoina minä vielä ajattelin, Jeesus, sinua, että sinä et voi olla tulematta, koska sinulle on lähetetty sana ja minä olen sinulle rakas. Minä tiesin, Jeesus, että sinä tulet. Ja kun minun henkeni irtaantui minun savimajastani ja minä läksin toiseen maailmaan, Jeesus, minä tajusin, että sinä tulet, sinä et voi kieltää tulemasta.
Ja kiitos Jeesus, minä tulin takaisin sinun käskystäsi. Jeesus, minä ylistän sinua, minä palvon sinua. Martta sanoo sitten, sopisiko Jeesus nyt ja opetuslapsille, mentäs meille ja pidettäisiin nyt semmoiset pienet juhlapäivälliset. Sinne on jäänyt vähän niitä hautajaisruokia vielä, mutta tehdään niistä nyt ylös nousevun sateenkin. Oi Jumalan rakas, kyllä tuntui lampaan lapa hyvälle varmasti. Kiitos Jeesus kallis, vai mitä arvelet? Kyllä siellä ei enää Marjakaan itkiä nyyhkyttänyt muuta kuin korkeintaan ilosta ja varmaan halas vähän väliä aina vai veljänsä Lasarusta, sillä koko heidän toimeentulonsa riippui tämän veljen elämästä. Naisella siihen aikaan ollut mitään mahdollisuuksia ansaista ja elättää itseään, sen oli perin pieni. Mutta tiedätkö mitä sitten? Kun fariseukset ja kirjanoppineet saivat kuulla, että Jeesus on herättänyt Lasaruksen kuolleista, he kutsuivat neuvoston koolle. Ja he pitivät neuvottelut. Ja Raamattu sanoo, siitä hetkestä lähtien heillä oli päätös tappaa Jeesus. Tällainen on maailma. Vaikka kaksi itkevää, kärsivää, köyhää ihmislasta, joiden elämä ja toimeentulo oli riippuvainen heidän vanhimmasta veljestään, joka oli työkykyinen ja jolla oli vielä työtä. Ja tämä pala jää elämään huolehtimaan tästä kodissa ja sen tulevaisuudesta. Niin Jeesus, joka tämän avun toi tähän perheeseen, tuli niin vainotuksi, että suuri neuvosto pitää, 71 miehinen neuvosto pitää kokouksen ja päättää, että Jeesus on tapettava. Ja joka ikinä tietää, missä Jeesus liikkuu, on annettava se meille ilmi, että me saamme tappaa sen miehen. Ja tappoivat myöskin. Muutama viikko sen jälkeen myöskin tappoivat hänet. Mut Jumalan kiitos. Hän nousi ylös haudasta. Hän, joka kutsui Lasaruksen ulos haudasta, hänkö voisi itse jäädä hautaan? Hänet pantiin kyllä hautaan, hänen verinen ruumiinsa pantiin hautaan. Ja hänen ruumiiseensa oli pantu meidän syntimme ja sairautemme. Ja hänet laitettiin hautaan ja kivisuulle. Ja Jumalan kiitos. Siellä ei ollut kukaan ihminen hänen hautansa suulla pääsiäisaamuna, kun hän nousi ylös. Vai Jumalan taivaasta, jumaluuden kolmas persoona ylösnousemusvoima, pyhä henki, laskeutui pääsiäisaamuna hänen hautaansa läpi tuon paksun kallion, mikä siellä on, ja tunkeutui sinne ja kosketti Jeesuksen ruumista, ja Jeesus tuli ulos haudasta. Elämän ja kuoleman voittajana. Iankaikkisena voittajana. Ja sen jälkeen, kun Jeesus oli siellä ollut, siis ristillä ollut, hän astui myöskin alas tuonelaan. Ja hän ei tullut tyhjänä pois tuonelasta, vaan Raamattu kertoo, hän meni tuonelaan ja saarnasi vankeudessa oleville vangeille. Ja siellä oli pimeyden ruhtina saatana, joka omisti kuoleman ja tuonelan avaimet siihen asti ja oli pitänyt kaikki vangittuna tuonelassa. Jeesus ottaa avaimet kuoleman ruhtinaalta, kohottaa oikean kätensä ja katsoo tuonelaan, missä vanhan liiton pyhät olivat, sanoi heille, tulkaa. Ja koko vanhan liiton tuonela, pyhien tuonela tyhjentyi ja Jeesus vei vankeja saaliinaan. Ja he kokivat ylösnousemuksen silloin jo, ja siirtyivät tuonelasta paratiisiin. Kiitos Jeesus, rakas. Ja Jeesus voittajana eli, toimi, vaikutti. Ja nousi eräänä päivänä öljymältä ylös taivaaseen. Ja 10 päivää sen jälkeen hän lähetti pyhän hengen alas maan päälle todistamaan, että hän elää valtaistuimella ylhäällä. Mistä me voisimme tietää, että
Jeesus on noussut ylös. Mistä me tietäisimme, että hän elää? Mistä me tietäisimme, että Jumala on hyväksynyt hänen uhrinsa ristin kuolemassa, ellei meillä olisi todisteita siitä? Hän todisti, että hän elää lähettämällä pyhän henkensä maailmaan. Ja kun pyhä henki tuli helluntaipäivänä opetuslasten ylle, yksikään ei epäillyt, etteikö Jeesus elänyt siellä. Koska Jumalan voima, jumaluinen kolmas persona tuli heidän yllensä, eikä vain yllensä, vaan täytti heidät. Ja he alkoivat uusin kielen ylistämään elävää Jumalaa Jumalan voimassa ja voitelussa. Tämä siunattu ihmeellinen Jeesus elää tänä päivänä ja tässä kokouksessa. Hän itse on valtaistuimella, mutta hänen pyhä henkensä, jumaluuden kolmas persona, on täällä tänä iltana. Tuo sama voima, millä Jeesus vapautti riivatut, syntiset, sairaat, kärsivät ihmiset. Sama voima, jolla hän kutsui Lasaruksen ulos haudasta. Sama voima, millä Jumala herätti poikansa kuolleista. Sama voima, joka helluntaina lankesi Jerusalemissa. Sama voima, joka on lähes 2000 vuotta vaikuttanut maailmassa, että ihmiset ovat kääntyneet Jumalan tykö. Tuo voima on tänä iltana tässä kokouksessa. Ja mikään mahti ei voi estää hänen voimansa ilmenemistä tänä iltana tässä huoneessa. Sinä tulet kokemaan sen, sinä tulet näkemään sen, kun pyhä henki lankiaa ihmisten ylle. Täällä he kokevat Jumalan hengen läsnäoloa ja Jumalan voitelun. Ja kokevat vapauden synneistä ja kaaleista ja siteistään Jumalan voiman kautta tänä iltana. Nyt me nousimme ylös ja palvomme yhdessä Jeesusta. Hän on ainoastaan yksin sen arvoinen. Ei ole ketään toista koko maailman kaikkeudessa, kenelle kuuluu kunnia, kenelle kuuluu ylistys ja kenelle kuuluu kiitos ja palvonta kuin Jeesus Kristus. On vain yksi, joka on kuollut meidän edestämme. On vain yksi, joka on kuolleista herätetty meidän vanhurskauttamisemme tähden. On vain yksi ylimmäinen pappi, hän on Jeesus Kristus. On yksi kuningas ja hän on Herrain Herra ja kuningasten kuningas, hän on Jeesus Kristus. On vain yksi syntisten pelastaja, yksi sairaiden parantaja, yksi pyhällä hengellä täyttäjä. Ja hän on Jeesus, Jumalan poika. Oi ihmeellinen Jeesus, rakastatko ystäväni sinä tätä Jeesusta? Oo, palvo häntä tänä iltana. Jumaloi häntä tänä iltana. Oi, miten ihmeellinen hän on. Oi, miten suloinen hän on. Oo, miten hän on rakastava. Oi siunattu Jeesus, oi ihmeellinen Jeesus, halleluja. Laita vasen kätesi, missä sinulla on sairautta. Pääsi, kosketa päätäsi, rintaasi, kaulaasi, missä sinulla on astma tai struuma. Eilen, jos mä oikein muistan, oliko se Lapualla eilen, joo, eräs henkilö tuli kertomaan, että häneltä oli lähtenyt struuma, kun pyhä henki oli tullut hänen päälleensä. Se voi lähteä sinultakin. Helsingissä, kun olimme Alpon kanssa, niin siinä silmien edessä eräältä henkilöltä kaulasta suli vain struuma. Se vain suli ja katosi. Pyhä henki vain laskeutui tuon ihmisen ylle ja se katosi. Se on pyhä henki, joka sen tekee, eikä kukaan muu. Sillä voi olla sairas vatsa, selkä, tai joku muu. Laske vasen kätesi sinne ja kohota oikea kätesi ylös. Ja palvotaan nyt yhdessä Jeesusta. Ja pyhä henki laskeutuu sinun yllesi. Monet ihmiset on alkanut tulla viestejä ja tietoja, kun ovat kuunnelleet kasetteja ja tehneet juuri niin kuin me täällä kokouksessa teemme. Ja kun siinä kasetilla sanotaan, niin ovat parantuneet. Uudesta Suomestakin, jos luitte eilen, siinäkin kerrottiin eräästä henkilöstä, joka oli parantunut, kun oli kuunnellut kasettia ja tehnyt juuri niin kuin käskettiin. Jumalan henki alkaa vaikuttamaan kaikkialla niin voimallisesti, ettei ihmisten tarvitse kaikkien enää kokouksiin tulla. Ne kuuntelee vain kasettia ja tekee niin kuin käsketään ja Jumalan henki laskeutuu heidän päällensä ja ne parantuvat. Mitähän maailma niistä alkaa sanomaan? Ei ainakaan kukaan voi sukkesteuda näitä ihmisiä, kun ei ole ketään saarnamiestä lähelläkään. Kun parantuneita on jo jopa Japanissa, Taiwanilla, tuolla niin Taimaassa, eri maissa kaukana täältä, niin ainakaan me voida sanoa, että me olemme niitä parantaneet, kun emme ole nähneetkään niitä ihmisiä. Mutta se on pyhä henki, joka sen tekee. Ja nyt tämä siunattu pyhä henki lepää sinun ylläsi tänä iltana. Nyt me palvomme yhdessä Jeesusta.
Kiitä Jeesusta siitä, mitä hänen henkensä tekee sinulle nyt. Tässä ja nyt. Jeesus, minä kiitän sinua. Jeesus, minä palvon sinua, Jeesus. Minä jumaloin sinua, Jeesus. Minä kiitän, että se ylösnousemusvoima, millä sinä herätit Lasaruksen kuolleista. Se ylösnousemusvoima, millä Jumala herätti sinut kuolleista. Se voima, jonka lähetit helluntaipäivänä, on tämän joukon yllä täällä tänä iltana. Jeesus, kiitos, että pyhä henkesi on laskeutunut, rakas mestari. Oh, minä ylistän sinua, minä palvon sinua, Jeesus. Jeesus, minä tunnustan vain sinun herrautesi, vain sinun kaikki valtiutesi, Jeesus. Oh, Jeesus, minä tunnustan vain sinun herrautesi. Jeesus, sinä olet yksin minun kuninkaani. Jeesus, sinä olet yksin minun kuninkaani. Kiitos, Jeesus, siitä, mitä sinun rakastava pyhähenkesi tänä iltana tekee kärsivien ihmisten hyväksi. Kiitos, Isä, että kirkastat poikasi Jeesuksen nimen tänä iltana parantamalla sairaita, vapauttamalla syntisiä. Kiitos, Isä, että poikasi nimen olet kirkastanut jo ja yhä teet sen. Ja tänä iltana, Isä, kirkastat poikasi Jeesuksen nimen. Kiitos, Isä rakas, että poikasi Jeesus saa kaiken kunnian, kiitoksen ja ylistyksen. Kaiken palvonnan, kaiken rakkauden. O Isä, kiitos, kiitos. Obrishai, shanglais, rishafalais, sikritsigabai. O ihana Jeesus, ihana Jeesus. Ihana Jeesus. Ihana Jeesus. O suloinen Jeesus. O Jeesus. Laskekaa kätenne alas. Seisokaa lyhyt hetki vielä, jos jaksat. Jos joku on hyvin väsynyt ja sairas, voit istua. Onko tänä iltana mukana täällä monta sellaista, jolla ei ole vielä Jumalan rauhaa? Sinä ikävöit rauhaa, anteeksi antamusta. Ikävöit yhteyttä elävään Jumalaan, mutta sinulla ei ole sitä. Sinulla on ollut kaikkia ajallista hyvää, koti, työ. Kaikki on ollut muuten hyvin, mutta jotakin on puuttunut. Ja se on anteeksi antamuksen suloinen varmuus. Toivoisitko tänä iltana, että Jeesus Kristus lahjoittaa sinulle anteeksi antamuksen, lahjoittaa rauhan sinun sydämessä, pelastusvarmuuden. Jos haluat sitä, niin me haluamme auttaa sinua ja muistamme sinua rukouksessa. Saat kohottaa kätesi, jos sinulla ei ole pelastusvarmuutta, ja toivot, että muistamme sinua. Siellä on, täällä on, siellä on, siellä eteisessä on, Jeesus siunatkoon. Siellä on. Oliko siellä muita ystäviä vielä? Täällä on, Jeesus siunatkoon. Oliko joku muu vielä? Siellä on. Jeesus, teitä kaikkia siunatkoon. Raamatussa me näemme tärkeysjärjestyksen ihmisen elämässä. Kaikkein tärkein asia on ihmisen sielun pelastus. Toisella tilalla on ruumiin terveys. Ja Jumala pitää kiinni tästä periaatteesta, että Jumala haluaa ihmisen pelastuvan, koska sielu elää ikuisesti. Tämä ruumis on vain tätä aikaa varten. Ja me selviämme jollain tavalla ruumissamme läpi tämän ajan, olemme terveitä tai sairaita. Ja taivaaseen voi päästä, vaikka olisi koko elämänsä sairastanut, jos sielu on terve ja pelastunut. Ja siksi ensiksi, aina nämä asiat me hoidamme ensiksi. Ja sen jälkeen sitten me hoidamme ruumiin asioita. Ja me emme oikeastaan niitä paljoakaan vaan hoitaa, vaan Herra itse hoitaa ne asiat. Se on hänen asiansa, mitä hän teki. Ja nyt kaikki te, jotka nostitte käten, että toivotte, että teitä muistetaan ja siunataan, niin te saatte nyt ensiksi tulla tähän etuosaan. Ja siunaamme kaikkia teitä. Kaikki, jotka nostitte kätenne. Ja siellä on monta, jolla ei ole pelastusvarmuutta, mutta et niin äkkiä ehtinyt sitä ratkaista, niin saat sinäkin tulla tänne.
Lauletaanpas hiljaa tuota halleluja.